Jukka, Jukka, ootko siellä? Run. Sama sana. Ällät, ämmät ja poron tunteen skippaus. No niin, nyt kun sitten se tuota... on myöhässä. Joo, parempi myöhään kuin ei ollenkaan. Nyt meillä on kaikki paikalla. Meillä on nämä pari päivää jäljellä, okei? Okay? Lukion viimeiset mysteerit, ne pitää saada selville, okei? Okay? Ja tämän päivän case, no niin, Katrin Kaappi, te siellä. Te hoidatte, mitä siellä on. Se pitää siellä jotain ihan vitu sama, mutta se selvitetään, mitä siellä kaapissa on, okei? Okay? Selvä kaappi. No niin, hyvä. Sitten tota, jo ryhmä Schnüffler. Yes. Selvitätte, missä Leena menee. Leena menee jotain reittiä lukiota yläasteelle. Mikä se on? Kukaan ei näe sitä. Onko selvä? Ei ole vaikea homma. Mulla on luottoa, hei. No niin, sit karkuryhmä. Viedyshomma. Missä Jukka? On kadonnut. Viimeksi nähty viime vuoden kevätjuhlas. Ei siinä kyllä kaikki haluttu Jukka takaisin. Joo. Joo. Tää pitää selittää. Kyllä, joo. Ja sitten joku pitäis kuulustella noin jätkät, tota, mitä ne teki niinku kakkosvuosien Raikaaren poikien pukkaris? Mikä? Mä olin siellä osallisena, niin me puhuttiin vaan paskaa. Joo, no sitä ei sit tarvi siellä. No ei sit muuta, et hommia sitten. No ne. Okei, me ei tiedä mitä tää kaapis on, nyt se selvii. Aa, täällä kyllä näihin kartoihin. Mutta eihän me paremmin tänne jättää. Meidän pitää ottaa Sara mukaan. Hei, entä mä? Ei vielä. Aika jyksyksä. Nopeusasemissa. Kohdeluokassa. Loppu. Rajoitus vastaa. Pitäkää kohden näköpiirissä. Loppu. Nopeus Ei saakeli se katos. Se on tuolla. Later that same evening. Ryhmä Schnüffler. Scheisse, et voi olla tosissanne. Teillä oli vaan yksi tuuni seurata Leenaa. Ja te sössitte senkin. Kuka se on? Kenen vika? Hei, ei, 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 ei,
idiootteja tää ihan oikein. Pyrki on tarannut. Oi vittu! Meillä on enää yksi mahdollisuus. Kyllä te tiedätte, että tämä on meidän vahvin ase. Nörtit esiin! Miksi sä pussitat niitä mustia aina? En mä tiedä. Tässä olisi meidän nää pääepäilyt. Usarleksi, Outi, mies itse, Tytti, Porlo, Ruut, Kanerva ja meidän pääepäilty Eeva. Ja me ollaan laajattu tää alue koko maapallo, mutta me epäillään, että se on Suomessa. 2 hours later. Mikä tää niinku merkitys on tässä oikein? No täällä me painamme. Joo, kiitos. Me ei tarvita teitä enää. Joo, me laitetaan tosi miehiin, sit hoitaan kaiken. Joo, ei me tuolta tullaan sitten, jos tarvitsee. Joo, kiitos. Eli ne mustat. No mutta kuitenkin. Entä se vaatii golfpaa? Totta, vois olla. Karhuryhmä. Kuunnatkaa Juki. Jyrki toimistoon. Ottakaa selvää. Ei syö jotain muuta. Hei, tulkaa katsomaan. Kivi. Jonna. A few moments later. No, mikäs juttu tää nyt on? No, ei tässä oikeastaan mitään kummempaa, että ihan vaan kysytään pari kysymystä ja sitten haluaisitko sä kahvia tai teetä? Ihan vaan. Mä voin vaikka hakea tästä. Okei, kahvia, kiitos. Nopeemmin tietty pääs, jos... Joo. Ole hyvä. Kiitos. No niin. Tiedät sä, mikä tää on? Joo. Tiedät. Myönnät tietävästi, mikä se on. No kyllä mä uskoisin. Joo, sehän on kivi, rapautunut kivi, eroosio sanoo sinulle asioita. Joo. Joo, eli myönnät. No, se ei voi olla ihan kenen vaan kivi. Eiköhän tässä ole. Hei, me löytää vähän isompaa. Jää tähän. 20 minutes later. Se oli väärä johtolanka. Haluaisin laittaa meidät Poron kevään opikurssille. Mikä se johtolanka edes oli? Me löydettiin Jyrki lattialta hiuks. Jyrkihän on kalju. Mut hei, entäs Jonna? Jäihän joku vahtimaan sitä. No, eiks Tumpin pitänyt jäädä vahtiin? Piti. Vituksi mihkään jäi. No mä oon syyttä kyllä Tumpis nyt pari lainia. Se mutsi paini. Ihan kujaa koko kaverin. Mä en tämmöset on. Hei, Hettu. Näyttääks tää Love Islandin uros jotenkin tutulta? Jyrki. Hei, tulkaa kattoo! Mikä on 51 ja haudan välissä? Kuka olen? Sä voit kutsua mua vaikka rehtoriksi. Luonteen laadusta hyvin vaatimaton, hiljainen, imelletty seinäruusu. Hyvin
näkymätön. No, tietysti tässä pitää sanoa sellainen, nyt pääsee kehumaan itseään, niin tietysti tämä kallon rakenne, hän on hyvin tuulta halkova. Skipidi challenge, hashtag abit osaa, hashtag osaatko sinä, hashtag et varmaan osaa. No hemmetti, osaanhan minä. Pitää näyttää abeille mallia. Kaikkihan lähtee lantiosta. Ai saa! Ai! Ai! Ei tuu mitään. Se on toi vanha vaiva issiä siski päälle. Pitää soittaa Minialle ja pyytää Abea apuun. Laitetaan tosta. No niin. No moro Minia. Kuule, lähdin tekemään sellaista, mitä ei olisi ikinä päivänä pitänyt tehdä. Ja lopputulos on perästä kuuluu. Tarvittaisiin nyt paljon yksilöitä apua auttamaan. Tulkaa apitapuu heti. Tää on tiukka paikka nyt. Äkkiä apu. Jyrki soitti, se tarvii meidän apua. Skibidi.